Moikka! Tervetuloa kanavalle! Tuossa hetki sitten, nimittäin eilen, 1.4. oli aprillipäivä ja Welcome to Bloxburg-pelissä tapahtui jotain hyvin omituista, nimittäin pelin nimi oli vaihtunut. Mä en muista, oliko se nyt Bloxburger vai Bloxburgers, mutta joka tapauksessa niin kaikki oli pelkkää burgeria. Ja mä ajattelin, että mä teen siitä roolipelin nyt sitten tästä burgerin mapista ja katsotaan, miten tästä saadaan aikaiseksi. Kaikki on jo tällä hetkellä ennallaan, eli vanha tuttu Bloxburg on jo siellä kasassa. Mutta jotain mielenkiintoista vielä Bloxburgista, nimittäin on ollut tällaista huhua nyt ilmassa paljon, että olisi tulossa ilmaiseksi peliksi. Saa nähdä tuleeko, mutta jäädä innolla odottaa. Ja hei, jos tykkäät videosta, laita ihmeessä tälle tykkäys ja tilaa kanava. Ei vitsi, mikä kiire, mulla on ihan järjetön hiki. Meitä on vaan pari tänään töissä, tulee ihan järjetön jono. On pakko nostaa nää. Ai niin joo, mulla on ranskalaiset päällä tuo noin. Myöhemmin illalla. Puma, sä halusit nähdä. Mitä sillä voi olla asiaa? Kyllä. Eikä. Mitä jos sä sanoo jotain mun työstä? Koskeeko se mun työtä? Kyllä. Joudut tehdä vähän ekstraa. Eikä. Kuinka paljon? Mä teen nyt jo ihan älyttömästi ekstraa. No, sanotaan, että paljon. Mitä ihmettä, pomo oikeesti? Eikö sä käynyt suihkussa? Sä oot ollut ainakin itekin hommissa. Mä oon nähnyt sen siellä tiskin takana. Totta. En tosi vähän aikaa. Mä menen lomalle. Mä en kestä sitä hampurilaisten hajua. Onpa omituista. Sä oot töissä siellä. Ymmärrän. Saat palkkion, jos hoidat hommat. Vautsi, tää on hyvä. Mikä palkkio se on? Mä en valta odottaa. Mä todellakin haluan tehdä sen. Näet sitten. Eikä, mä haluan jo päästä töihin. Okei, nähdään sitten kun palaat. Pomo on todellakin suihkun tarpeeseen ja lomankin ehkä. Jos palaan. Ai niin joo. Jos se palaa takaisin töihin enää, mä en saa sitä palkkioa. Soitellaan. Seuraavana aamuna. Mitähän se tarkoitti siellä palkinnolla? Okei, mun täytyy lähteä töihin, mulla alkaa olla jo kiire. Mikä se voi olla? Okei, mulla on avaimet. Häh? Ei voi olla totta. Nääks mä oikein? Mitä tuolla oikein on? Häh? Ei voi olla totta. Onks mä vieläkin nukkumassa? Mun piti lähteä töihin, täällä on jotain hampurilaisia kasvaa. Tää nyt oikeesti voi olla totta. Mä näen jotain unta. Mä oon tehnyt liikaa töitä. Nää on ihan oikeita. Ei nää oo mitään feikkejä. Koko Bloxburg on täynnä hampurilaisia. Mitä ihmettä? Odotas kun pomo kuulee, kun mä sanon tän näin. Ai niin, mut sekin näki varmasti tän. Eikä, mun täytyy lähteä töihin. Mä myöhästyn. Eikä, ei se oikeesti. Mä luulin, että tää on feikki juttu. Mä luulin, että mä nukun vielä. Ei tää edes auta tää vesipesu. Mä olin niin varma, että jos mä pesen mun naamaa, niin mä herään tähän näin, mut en mä voi herätä tästä, kun mä edes nuku. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Ei voi olla totta. Siis mä oon nähnyt aivan liikaa hampurilaisia. Mitä tuolle kaupungin talolle on käynyt? Siellä on sinapit ja ketsupit tolppina. Häh? Ei voi olla totta. Ei. Mä oon tulos ihan... Mä oon aivan pyörältä päästäni. Okei, mun täytyy lähteä nyt töihin. Ei! Eikä! Sinne meni uusi auto. Okei, mulla alkaa olla kiire. Tän kun mä kerron mut työn kaverille. Ai nyt ei siellä oo ketään. Mä oon yksin tänään. Tai en mä oo varma. Jos se ei pomo palkanut ketään. Mitä täällä on? Fruit. Okei. Okei, mulla on vielä tunti aikaa selvittää, mitä täällä oikein tapahtuu. Ei voi olla totta. Tossahan meillä on roskikset. Mitä nää on? Ei meiltä edes löydy tällaisia burgereita. Mistä pomo on tällaisia tilannut? Miksi täällä on tällainen läjä? Häh? Mun täytyy lähteä selvittää asiaa. Okei, mulla on tunti aikaa. Käyn kattoo.
Mikä toi on? Hää? Täällä on joku jättiburgeri. Tää tuoksuu... niin hyvälle. Mä en ymmärrä, mitä pomo voi vihaa tätä hajua. Okei. Okay. Mä katson, mikä toi on. Hei, tänne pääsee! Mitä ihmettä tää on? Onks pomo järjestänyt tän? Tätä voi syödä. Mä maistan... Häh? Mitä mulla oikein kävi? Tää on joku pomojekku. Mitä se on oikein tehnyt? Se muutti mut burgeriks. Mä oon hampurilaispohja. Tän on pakko olla unta. Mitä ihmettä mä nyt teen? Miten mä saan itteni takasi? Kato mitä mun kävi. Ai niin, mut tolle on ihan turha puu. Toi ei koskaan vastaa mitään. Toi siivooja on tän kaupungin vihasin tyyppi. Okei, mun täytyy keksiä mitä ihmettä mä teen. Mun täytyy päästä takas mun töihin. Eihän mä nyt voi mennä mun työvuoroon tällasena. Mitä mä keksin? Mun on pakko nähdä unta. Mitä täällä on tapahtunut? Ne on muuttanut tänkin. Ei voi olla totta. Okei, mun täytyy nyt keksiä. Joku on täytynyt noituun mut. Jos se onkin mun pomo. Okei. Mihin mä meen? Mä oon ajanut jo tunti tolkul. Häh? Näks mä oikein? Tuonne ilmesty salaatti. Tuonne ilmesty salaatti. Okei, keskelle järveä. Mä käyn kattoo. Ehkä tää on mulle selitys. Okei, katsotaan. Tää voi ottaa. Nyt mulla on mukana salaatti. Ei voi olla totta. Okei. Hei, nyt mä keksin. Mun pitää kasata itteni, jotta mä pääsen takaisin töihin. Nyt mä sen keksin. Okei. Eli mun pitää rakentaa itsestäni burgeri. Okei. Mistä mä löydän loput osat? Loput osat itsestäni. Nyt mä sen keksin. Mun pitää rakentaa itsestäni tällainen burgeri, mikä täällä on. Okei, seuraavana on jauhelihapihvi. Mun pitää löytää jostain jauhelihapihvi. Missä se voi olla? Toivottavasti tää on oikee. Mä oon etsinyt joka paikasta. Mä en löydä mitään. Mä alkaa olla vähän kiire mun työvuoroa. Täällä on ollut ihan järjetön sade. Okei, katsotaan täältä. Hei, mikä toi on? Onks toi... Tuolla on pihvi. Okei, mä otan sen pihvin mukaan. Siis kun mun työkaverit kuulee, mitä mulle tapahtui, ne ei usko. Oh no, mä oon etsinyt jo pari tuntia näitä osia. Mitä ihmettä? Onneks mun pomo on lomalla? Se ei huomaa, että mä oon myöhässä töistä. Ainut vaan, että asiakkaat ei palvele kukaan. Okei, nyt mulla on kiire. Mä löysin jo juuston. Mitä seuraavaksi? Tomaatti. Mistä löytyy tomaatti? Se on jotain punaista. Terve. Mä tuun sitten myöhemmin treenaa. Ei toi varmaan edes tunnistanut mua tässä vaatteessa. Tai mikä tää ikinä onkaan. Okei, mun täytyy löytää se tomaatti. Okei. Onneksi mulla on jäsenyys tähän paikkaan. Hei, tuolla on tomaatti! Saanko mä sen mukaani? Saan! Okei, jes. Hyvä. Nyt mä lähden jatkaa matkaa. Okei, pitäisikö mun sanoa jotain? Ehkä on parempi, että mä jätän sanomatta mitään. Okei, jatketaan. Täällä mä en oo vielä käynyt. Mut puuttuu seuraavaksi sipuli. Mä en voi uskoa, mitä mä oon puhumassa. Mä oon rakentamassa itsestäni hampurilaista. Ja mä oon etsimässä sipulia. Kuin sekasin mä oon. Okei, katsotaan observatoriosta. Täällä! Mä löysin se sipuli. Mun paras olla kertomatti tolle tyypille, kuka tätä paikkaa pitää, että mitä mä oon täällä tekemässä. No ei se varmaan kyselis muutenkaan. Mitä multa oikein puuttuu? Mut puuttuu vielä kansi hampurilaisesta. Paras olla kysymätti neuvoja ainakaan siihen. Okei, mä selviin itekin. Mä menen kaupungille. Apua. Mä oon etsinyt sitä ihan tuntitolkulla. Mä en ollut töissä mun 2 päivää. Hei, mitä Mike Motorsissa tapahtuu? Eikä, Mike ei oo kertonut. Sekin on mukana tässä jutussa. Mitä Mikein autoille on tapahtunut? Häh? Mike on vaihtanut renkaat. Okei, mä katon täältä. Tää on mun viimeinen toivo. Jos en mä löydä kohta sitä, niin mä en tiedä mitä mä teen. Aika loppuu. Pomo palaa lomalta ja se antaa mulle potkut. Okei. Täältä mä näen hyvin.
On pakko löytää se puuttuva osane. Hetkinen. Täällä! Mitä ihmettä? Mä sain jonkun palkinnon tästä. Nyt mä oon kokonainen hampurilainen. Mun on pakko nähdä unta. Omituisin tässä vaan se, että mä en oo herännyt vielä kertaakaan. Okei, mun on pakko palaa kotiin. Mä täytyy ehkä mennä nukkumaan. Okei, mä sain hyvän idean. Mä menen nukkumaan. Ja sit kun mä herään, niin kaikki on taas normaalisti. Mä en usko, että tää edes oli oikeesti totta. Tää on yksi näistä mun hölmöistä unista, mitä mä oon nähnyt. Okei, mennään nukkumaan. Huomenna on ihan normaali päivä, mä menen töihin. Oh, oi vitsi, mikä uni? Mä arvasin, että se oli unta. Mä en oo nähnyt oikeesti noin tyhmää unta vielä missään vaiheessa. Siis mä olin jättihampurilainen. Okei, mä laitan näitä rasvoja. Ai niin joo. Pomohan tulee tänään illalla sieltä lomalta. Mun täytyy olla tänään erittäin tehokas. Okei, täytyy näyttää, että mä osaan oikeesti noin hommat. Okei. Ei vitsi, toskohan se oli se jättihampurilainen. Ja mä kuvittelin, että mun pitää kasata itteni. Okei, mä kasaan itteni tämän päivän työpäivää. Mä oon aika väsynyt. Mä oon huhkinut 24/7 tuo hampparipaikas. Ei saa kyllä näyttää sitä pomolle. Mä jätäkki tän parkkiin. Mut jotain outoa tässä on. Mulla on semmonen kultainen patsas. Sen on täytynyt tulla palkintona jostain. En mä oon sitä ite hankkinut. Mä näin sen siinä mun unessakin. Mä kysyn siitä pomolta. Okei, mä sovin, että me nähdään pomon kanssa täällä. Okei, mä oon hyvissä ajoin. Toivottavasti sekin tulee. Se piti tulla tänään lomalta. No, mä odottelen sitä. Ei, hyvää päivää. Kauan se ei kestä. Eiku, hei, nyt se tulee. Wow. Sehän tulee puku päällä. Okei, mun täytyy kysyä siitä palkinnosta. Mä tajun, mistä se tuli. 2 tuntia myöhemmin. Terve, pomo. Terve. Oli kyllä hyvä loma. Mä uskon. Kiitos palkinnosta. Ehkä mä kysyn näin. Mistä? No, sit palkinnosta. En tiedä, mistä puhut. Ai jaa, se ei tiedä siitä. No se burgerikisa. Se burgerikisahan nyt oli mun unessa, mutta se palkinto. Sä et taida tarvita lomaa. Niinkö? Kyllä. Yes. Vihdoinkin. Ei se väärin oo. Mutta mä kyllä tajun, mistä se palkinto tuli. No, mä hoidan tästä eteenpäin tätä puljua. Pomo näyttää ainakin levänneeltä. Tähän meni enemmän kuin hyvin. Voit pitää vapaata. Yes. Mä en oo pitänyt vuosikausia vapaata. Selvä. Mä sain vihdoin vapaata. Yes. Mä lähden lomalle heti. Ei voi olla totta. Onks toi mun pomo? Mitä se oikein tekee? Okei, mä taidan olla loman tarpeessa. Mä lähden saman tien sinne. Mut se patsas. En mä ymmärrä, mikä tää on. Jos ei pomo antanut tätä näin, niin kuka tän sit mulle antoi? Mun on ehkä paras mennä takas nukkumaan.